Tästä alkaa Ruutinkosken luonnonsuojelualue. Sallittua on kulkeminen jalan tai talvella hiihtäen vain merkittyjä polkuja ja reittejä pitkin. Tässä on aika hauska. Tässä on matojen kaivaminen maasta muualta kuin osoitetusta paikasta on kielletty. Mutta vielä kielletympää on onkia sillä madolla tuosta koskesta. Ruutinkoski sijaitsee Vantaan ja Helsingin rajalla, pari kilometriä ylävirtaan Tuusulantien ja Vantaanjoen risteämästä. Hyvä maamerkki tälle paikalle on Haltialan tila, joka on Ruutinkosken alapuolella. Haltialassa on suuri parkkipaikka, josta on vain muutaman sadan metrin matka koskelle. Tilalla toimii kahvila ja pienimuotoinen kotieläinpuisto sekä lasten leikkipaikka. Voidaan sanoa, että Ruutinkoski soveltuu kaikista Vantaanjoen kalapaikoista parhaiten koko perheelle. Kosken monipuolisuuden ansiosta siellä viihtyvät niin perho- kuin uistinkalastajatkin. Onkijoille on puolestaan loistavia paikkoja heti kosken suvannon jälkeen. Ruutinkoski virtaa luonnonsuojelualueen läpi. Rantapenkereillä kasvaa rehevä pensaikko ja lehtipuusto. Liikkumisen helpottamiseksi alueelle on tehty luontopolkuja, jotka yltävät rantakivikoille asti. Polkuverkosto kulkee vain Helsingin puolella. Koska maasto on luonnonsuojelualuetta, suositellaan, että liikkuminen keskitettäisiin poluille. Ruutinkoski on reilut 300 metriä pitkä. Pudotusta koskella on noin 3 metriä. Tässä on muuten loistava paikka virvelöidä. Haukea ja ahventa tuosta rauhallisesta vesialueesta varmasti löytyy. Ja jos lohikaloja halajaa, niin ne löytyy sitten helpommin tuolta vuolaamasta virrasta. Korkean veden aikaa ehdottomasti kahluuhousut kannattaa olla. Näin elokuussa, kun vesi on matalalla, niin varmaan pärjää ihan saappaillakin. Mäpä taidan hipsiä tästä tuonne niska-alueelle. Viehe kannattaa heittää tuonne keskelle ja antaa sitten virran tehdä tehtävänsä. Eli virta tekee tuohon perhoon tai uistimeen sellaista mukavaa liikettä ja sitten se saattaa sieltä lipua suoraan kalan silmille, jolloin se ehkäpä iskee. Tämä on tämmöinen oikein lohikalan paraatipaikka, että taimen kirjolohi tai oikein hyvällä tuurilla jopa merilohi saattaa tästä iskeä. Tässä on melkeinpä sama kalalajisto kuin tuossa ylempänä Pitkäkoskella. Poikkeuksena on toutaimet, etenkin tuolla loppuliuussa. Että monesti jos siellä keskellä polskii joku iso kala, niin se ei välttämättä ole taimen, vaan se voi olla kookas toutain. Tuo on muuten ärhäkkä kala siiman päässä. Onko se supi vai näätä vai mikä? Kato, siellä on vastarannalla joku elukka. Aika hauska, vaikka ollaan näin lähellä kaupunkia, niin täällä voi kaiken näköisiä hauskoja eläimiä nähdä. Olipa hauska nähdä tuommoinen elukka tuolla vastarannalla. Jos varmasti tiedät, mikä se on, niin pistä tuohon kommenttikenttään. Täällä on kyllä hyvät ja selkeät reitit, missä kulkea. On kerrottu, että tämä Ruutinkoski on Vantaanjoen alin luonnontilainen koski, mutta kyllä täällä jotain toimintaa on. Ihmetyttää tällaiset kivet. Jos tiedät, niin pistä kommenttia tulemaan. Tässä on itse asiassa yksi hyvä syvä ottipaikka keskellä tätä Ruutinkoskea, mikä soveltuu sekä viehe- että perhokalastukseen. Tästä kirjolohen tai taimenen saaminen on ihan mahdollista. Muuten tämä kosken keskialue on niin matalaa, että ei kannata vieheellä kalastaa.
Se on joka heitolla kiinni jossain kivessä tai pohjassa. Ja se mikä tässä paikassa on hyvä, tänne tulee erittäin selkeä polku, niin ei tarvi luonnonsuojelualueella luontoa raiskata, voi kävellä valmista polkua pitkin, näppärästi rantaa. Syyskuusta toukokuuhun täällä ei kannata kahlata ollenkaan, silloin täällä saattaa nimittäin olla kalan mätiä ja kalan poikasia, mitkä tuhoutuu siitä, jos niiden päälle astuu. Ja kivethän täällä on tosi liukkaita, että kannattaa kyllä ehdottoman varovasti kulkea. Näissä on tämmönen kummallinen niljakas pinta. Tässäpä on nyt tämä Ruutinkosken kuuluisa loppuliuku, mistä voi oikeastaan saada melkeinpä minkä tahansa kalan, mitä Vantaanjoesta löytyy. No siikaa ei ehkä, mutta melkein muut kaikki löytää. Tuossa keskellä monesti polskii isoja kaloja, niin yleensä ne on toutaimia. Suomen suurin särkikala ottaa hanakasti uistimeen ja perhoon ja antaa melkoiset kyydit. Kun tämä koski loppuu tuohon loppuliukuun, sen jälkeen on suvanto, minkä jälkeen onkiminen on tuolla alapuolella sallittu. Ja se on ihan haltijalan tilan välittömässä läheisyydessä. Siinä on tosi hyvä onkipaikka esimerkiksi koko perheelle. Salosen Juha on niin ikään kova Vantaanjoen fanittaja ja tosi kova lajikalastusmies. Ja seuraavaksi Juha näyttää nyt, että miten sitä kalaa tuolta ongella nousee. Tultiin tähän haltialan tilan takaa löytyvälle Ruutinkosken suvannolle ongelle. Tää on hyvä paikka onkin. Tässä on monipuolinen lajisto. Tässä on muutamissa kohtia hyvät tällaiset tasanteet ja rannat, mistä pääsee ongelle helposti. Tähän on helppo tulla. Jos perheen pienimpiin rupeaa kyllästyttää onkiminen, niin voi mennä takaisin tuohon tilalle kattelemaan eläimiä ja kahville ja jätskille. Ja taas jos onkiminen kiinnostaa, niin tulla takaisin. Ongeksi riittää 4 metrin lasikuitu onki, mitä saa jokaisesta marketista. Mutta sitten kannattaa sen perinteisen huoltoaseman onkikohon tilalle laittaa tuommoinen pikkasen herkempi koho ja pienempi koukku, niin se saalisvarmuus kasvaa. Eli mitä herkempi se onki on, niin sitä paremmin se pyytää. Eli se kala tuntee syöttiin napatessa mahdollisimman vähän vastusta. Nyt siellä joku kävi nappaamassa. Katsotaan, saataisiko ylös. Eli tuli ensimmäinen laji tästä paikasta. Tuli pieni salakka. Oho. Johan se pistää hanttiin. Sormako se siihen? Oho, sinne meni. Se oli sorva. Tässä on hyvä vaihtoehto perinteiselle matosyötille. Mulla on matojakin täällä taskussa, mutta Järpäsen toukot. Nää ei maksa ongintavälinen liikkeessä paljon mitään. Ja nää menee tosi näppärästi. Pitää viileessä, niin nää säilyy pitkään. Ja nää antaa yleensä saalista myös noita pienempiä kaloja. Katsotaan, saataisko me toinen sorva. Se oli kyllä komeen kokoinen. Saman tien käy syömässä. Kato. Noni. Toinen mokoma. Joka mä nyt saisin sen ylös asti. Vähän turhaa pieni, lyhyt tää onkin laite. Tules nyt. Noi. Otetaan toi koukku irti. Se on syönyt se ihan syödäksi. Tällaiset kirukipihdit tai lukkopihdit, miksikä näitä kutsutaan, niin on tosi näppärät tässä onginnassa. Mut nyt tuli tosi kauniin värinen sorva.
Eli särki, särjen sukulainen, tunnistaa tästä, että on todella kauniin punaiset evät. Sitten verrattuna särkeen, niin on pikkasen korkeampi profiililtaan. Ja näillä isommilla alkaa tulla tämmöistä kullertavaa väriä. Mutta nämä kirkkaan punaiset evät on kyllä niinku ihan ehdoton tuntomerkki. Ykkönen. On muuten mun elämäni ensimmäinen sorvo Vantaanjoesta. Vantaanjoki on tosi rikas lajistolta. Jos pitäisi luetella 5 yleisintä lajia, mitä ongella voi saada, niin on ahven, särki, lahna, pasuri ja viidenneksi valitaan vaikka salakka. Sitten on monia muita lajeja, mitä voi saada myös. Taas tuli pikkunen pasuri. Tällainen oli Ruutinkoski. Seuraava iso koski alavirtaan päin on Vanhankaupungin koski. Tähän väliin ei isoja koskialueita jää, mutta pari pientä virtapaikkaa kylläkin. Lisäksi on lukuisia hyviä onkipaikkoja, jotka ovat kokeilemisen arvoisia nekin. Mutta seuraavaksi esittelemme Vanhankaupungin kosken suvantoineen. Pysy linjoilla!